Suoristetaan jalat taakse, päket maan. Neljä. Vasma. Kaksi. Kolme. Neljä. Sitten. Kaksi. Kolme. Ja neljä. Oikein. Kaksi. Sitten mä tuun niinku mukaan ja sitten tehdään jotakin isolation ja liikkeiden vähän irti. Niin ja kaikki. Ei, sitten vasta, kun mä tuun mukaan. Tilaa!
eteenpäin, ettei niinku sillä tavalla, että sä näet niitä kuvia. Sitten jos sä katsot tuota pressin eteen, niin me tuon sen hyvin, mutta itsekin niin kun Ville tekee ton, niin se jäi kaipaan jotain, niin Ville jatkaa ja tekee suuruuden.
Siitä mä oon kulkoinen. Mia, mä olen Jukan lapsi. Hei, treenatkaa. Hei, treenatkaa. Se. Siis minä mä nyt teen. Näin. Noin. Noin. Ja jatka. Jos. Ja sit Annika. Joo, ja sit Annika. Tai kirjoittaa. Mutsi. Hei, elikkä siitä, ja Annika muistat, että sä otat jyttää se itteesi kiinni. Oikein toi nyt palaa. Mennään rövällä, kun on. Seiskaa tuli ja mä en ollut ihan ysin, kun se oli niin vaikuttava. Taiteellinen vaikutelma niin. Oli mitä. Just, se oli ihan niin kuin piirroa vaille kymppiä. Sä tuut tänne. Jos. Ja heilut miten heilut. Ja Santeri kohdalla. Santeri ottaa, pyörittää. Joo. Tästä. Mitä se on käynyt noin? Ai tosta. Jähmettyy paikolleen, näkee noi vartijat. Sä jatkat pyörimistään. Ja silloin lähtee... Ilman musiikkia. Ilman musiikkia tää vohtu. Elikkä jähmetytään paikoilleen Paitin Mikko. Ja, okay. Ja sit lähtee vohtisarja, joka päätyy... Päätyy tänne. Joo. Siitä lähtee, kun se laskee tytön alas ja lähtee pohkiin. 1, 2, 3. Se, ka. Te lähtee silloin nousemaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ka. Ta. No se on 2 kertaa. Joo. Ja
se menee yhtä. Ovi kiinni. Ja 5, 6 kondis kestää. Viin, kuu, se, ka, y, ka, ko, ne, viin.